Juppa juup. Tuossa on kupari ja tuossa on kirjahylly ja olis... Aarre arkku. Okei. Okay. Ai! Ouch! Tuo on ollut kivaa. Tulla suoraan niinku selän taakse. Kun kunu. Joo. Mitäs täällä on? Ainakin arkku. Okei. Tää on kivaa. Kivaa. Ja sitten P. On tuosta tuo sieni mukaan. Ja... sitten P. Ja... okei, mä en ala haasta sua. Mä en ala haastamaa. Mä en ala haastaa tuommoista hahmoa. Mitä velhoa ala haastamaan? Laitetaan noin. Sitten tutkitaan. Tämä paikka seuraavana. Lopusta vaikka tuo. OP täyteen. Vai menisikö? Tänne vai? Vai. Ai tuota... Tuota... Tää on kasvavaneri. Ja näin nopeasti katsottuna. Näyttäisi olevan. Mutta. Tai joo. Okei.
Skeletoni, tietenkin. Ja harniskojen kanssa. Armureiden kanssa. Tuolla on spawneri kanssa. Myös. Mutta mennään päästä tästä peissille ja tullaan toinen kerta tutkimaan tämä temppeli vielä sitten. Yritän pitää nämä aika lyhkäisenä näitä videot. Ja mä kuvaan näitä videoita yhteen putkeen, koska asia, josta mä en tykkää yhtään, on, että mujen ja Microsoftin yhdistyy, niin en tiedä minkä ihmeen takia, niin en sitten tiedä, että kuinka sitten tulee noista mitenkään toimimaan nämä sitten monipaketit ylipäänsäkään, niin Minecrafti sitten Microsoftilla, koska on vähän kuullut puhetta, että se ei oikein Minecraft ei oikein toimi Microsoftin niin päivityksien kanssa. Se mulla on vielä Windows 10 vielä, mutta Windows 11 kanssa on ollut häikkää niin kuin siinä, että Minecraft ei ole toiminut Windows 11. Saa nyt nähdä sitten. Tuossa on maaliskuulla, niin Mojantsi maaituu Microsoftille täysin, niin niin. Sitten tiedä, kuinka sitten jatkossa sitten tulee näitä sitten tätä videosarjaa, niin kuin tuota Infinity Evolvedi sitten. Mutta toivottavasti mä saan ne sitten toimimaan Microsoftillakin nää sitten. Ja pidetään peukkuja. Jos ei, niin sitten mä joudun tyytymään ihan tavalliseen vanillaan tyyliseen Minecraftiin, eli ilman modeja, ja se on tosi tylsää mulle. Koska siinä ei ole paljon tekemistä. Ja mä haluan tehdä näitä kaikkia automaattiommeleita, niin kuin se mining-turttele tykkään tehdä, ja sitten noita tuplaushommeleita, ranneja. Ja mä luulen, että tulee enemmän tai paremman laatusta niin kuin porkkanaa kasvaa ja noita muitakin juureksia ja vihanneksia, mitä ei vanilla tyylisessä Minecraftissa ole niin kuin ollenkaan. Joo. Ja mä tykkään semmosesta, minä pitää niin kuin oikein niin kuin suunnitella, että kuinka kaikki niin kuin kaikki niin kuin energia menee mihinkäkin niin kuin laitteeseen ja mitä tarvii polttoaineeksi ja joku generaattori toimii laavalla ja joku taas sitten hiilellä tai sitten öljyllä. Ynnä muuta. Ja joo. Mutta sellaista. Tässä nyt päästään jotenkin tuonne. Siellä on nyt kiva vesisare, että niin. Nyt vaan päästä tuonne peissille takaisin tässä. Ja mulla on normaalilla tää, niin vähän äkäisiä nuo gripperinkin
pamahdukset. Tämä gripprikin vansottaa aika lailla kerrasta. Että joo. Eli meidän pitäisi nyt päästä niin kuin tuonne suuntaan. Vähän niin kuin viistoon. Viistoompi. Ja nyt mennään. Nyt mennään, eikä meinata. Tää on gripperikin jossain päin. Skelttu on jossain päin. Mutta eiköhän se tästä... Mitä se modis on, niin... Tai modipaketissa, niin on tosiaan ihmissusia. Ja ne on erittäin mukavia. Niin kun... Ai! Justiin näin! No. Juuri noin. Siinä oli ihmissusi. Olipi. Mutta selvittiin hyvin. Hyvin selvittiin. Mikä se merä? Kauppias meni. Se oli täällä silloin. Kyllä lähdettiin tuonne temppelille, mutta... Okei, se on tuossa jossain. Näkyy kuplat. Kuplat näkyy. Nukutaanpas tästä ja sitten tota... Voitais sitten lopetella. Ai, onko sulla mitään? Mitään tällä kertaa? Joo. Mulla ei oikeastaan oo. Oikeastaan ole sulle yhtään mitään. Oleppi. Oikeastaan, sori. Haluatko sä lähteä? No niin, siinä on ovi auki. Voit lähteä. No niin. Meksä. No, älä sitten. Älä sitten. Pysy täällä sitten. Jos kerran haluat pysyä. En mä nyt pahitteksikaan laita. Pahitteksikaan laita asiaa. Ai jaa. Asa saada tämä. Noin. Ja sitten tuo tuosta korjataan ja... Jepulis. Tuo aini niinku... No. Ja mitään niinku periaatteessakaan. Niinkuin. Ohilta. Tuossa ja... Oi. Ja, joo. Lopetellaan tämän video tähän ja... Ja... kommentoikaa ja peukuttakaa mitä piditte ja... No, seuraan kertaan... Se on... Niin paljon kuin... Moi. Kiitos kun katsoitte. Moikka moi!